Slaistalli, Syreenikujan joulukalenteri, luku 1. Oi oi, minun pitäisi varmasti herätä. Täytyy laittaa valot. Noin. Katsonpa säkkiä päivän lehden. Mitä? Joulupukki on kidnappattu! Äiti! Äiti! Kulta, mitä huudat? Äiti, joulupukki on kidnappattu. Meidän pitää heti lähteä korvatunturille. Hei kulta, vasta huomenna. Kyllä se varmasti selviytyy yönä. Ei se selviydy. Miksi ei? Koska... Niin. Meidän on nyt pakko lähteä. Muuten tänne ei tule joulua. Hei, minulla on ratsastustunti, joten ole hyvä ja mennään. No niin, kaikki ratsastustunnille. Oh, anteeksi. Äiti. No, tästä se seikkailu alkaa.